Mä oon sitten päivän viimeinen puhuja ja mulla on 29 ruutua tuossa tiedossa, mutta yritän mennä sen nyt 15 minuutissa, koska tässä oli paljon samaakin tässä esityksessä. Ja mä ajattelin, että kuitenkin kiva antaa nämä, niin teille nämä diat, että voitte sitten rauhassa, ketä asia kiinnostaa, niin perehtyä sitten tarkemmin. Mutta Vantaalla tämä on toteutettu hiukan pienimuotoisemmin, tämä pilotointi tästä perhehoitajan vastuutyön ja lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän työn eriyttämisestä tai yhdessä tekemisestä. Et me saatiin tuossa ensimmäistä kaksi sosiaaliohjaajaa perhehoitoon. Et siihen asti meillä on ollut ihan sosiaalityöntekijävetoista tämä meidän toiminta. Ja tuossa meillä on 150 sijaisperhettä kaiken kaikkiaan, mutta pilotointiin tuli mukaan 52 sijaisperhettä ja ne valikoitu näistä uusista sijoituksista. Eli perhehoitajat, joiden kotiin oli sijoitettu lapsi 2016-2018 välisenä aikana. Ja me sosiaaliohjaajan tehtävän kuvaa siinä viime vuoden syksyllä sitten hahmoteltiin, että mitä se voisi olla tässä uudessa toimintamallissa, jota toki tuossa kahvitauolla muisteltiin, että Pihlajahan on jo 8 vuotta tätä eriytettyä työtä, eli vastuutyö on ollut eriytettynä siitä lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän työstä, että isommat kunnat toki lämpenee hiukan niin kuin hitaammin näissä asioissa, mutta nyt meilläkin tämä tässä lapee-pilotoinnin myötä meni niin läpi tämä, että voimme tätä lähteä kokeilemaan ja saimme sitä sosiaaliohjaajaresurssia. Ajateltiin, että sosiaaliohjaaja voisi olla perhehoitajan tukena erilaisissa lapsen hoitoon, kasvatukseen ja kouluun liittyvissä asioissa. Tukena asiakassuunnitelman mukaisten tapaamisten toteuttamisessa ja tapaamisiin liittyvän yhteistyön käynnistämisessä ja tukena hyvään yhteistyöhön lähiverkoston kanssa. Ja ryhmien ohjaaminen ja perhehoitajien koulutuksiin osallistuminen oli myös siellä tehtävän kuvassa. Ja toi oli mun mielestä tosi tärkeä, mitä on Lape-ryhmässäkin puhuttu, toi perheyhteisöajattelu, että se on jotenkin kaunis termi kuvaamaan sitä, että miten me voisi niin kuin hyvässä yhteistyössä lapsen vanhemmat, sijaisvanhemmat, siinä ympärillä olevat muut aikuiset ammattilaiset tehdä tätä tehtävää. No sitten ajatuksena oli, että sosiaalityöntekijä ja sosiaaliohjaaja työskentelee työparina. Kummallakin on erilliset tehtävät, yhteinen vastuu lapsen sijoituksen onnistumisesta. Ja sosiaalityöntekijällä, lapsen asioista vastaavalla sosiaalityöntekijällä on ollut sitten se lapsi ja lapsen vanhemmat ja sosiaaliohjaajalla sijaisperhe. Mutta ei asiat kyllä ihan aina mene niin kuin alussa suunnitellaan, että haasteita tuli tietenkin heti sitten siinä kevään aikana siitä päällekkäisestä työstä ja sekavuudesta, mutta sitten tämä on kuitenkin vasta jokunen kuukausi, 8-9 kuukautta takana, että voisi ajatella, että tulevaisuudessa nämäkin asiat pikkuhiljaa selkiytyisivät, että mitä sitten saadaan se järkevä työnjako toimimaan ja se yhteistyö, parityö, näiden kahden eri näkökulmista asiaa katsovan työntekijän kanssa käyntiin. Mutta tämä on semmoinen, mitä ajattelin, että tämän ainakin haluan tässä lopuksi niinku viimeisessä puheenvuorossa käydä, että me suolta lapsenpäivän kokeilu on semmoinen, joka me koettiin kyllä kaikki, että se on ollut hyvin onnistunut, että tämä pohjautuu tuohon Espoon keinumalliin, mutta me ajateltiin, että näillä pienillä resursseilla niin lähdetään vähän pienimuotoisemmin liikkeelle, tässä lapsenpäivän kokeilussa, että kun tämä keinumalli on semmoinen 1,5 vuoden prosessi, niin meillä tämä on ollut nyt 1,5 päivä. Ja siinä on ollut tavoitteena sijoituksen alkuvaiheen tuen vahvistaminen
ja lapsen vanhempien ja perhehoitajien hyvä yhteistyö lapsen ollessa keskiössä. Ja päätavoitteena on lapsen onnistunut sijoitus. Eli tässä niin lapsi, biologiset vanhemmat, perhehoitaja on kohdannut ja vetäjinä on ollut lapsen vastuusosiaalityöntekijä ja perhehoitajien vastuutyöntekijä. Ja näitä lapsenpäiviä on toteutettu meillä Kuuselan perhekuntoutuskeskuksessa. Ja sitten yksi on ollut hotellissa Mikkelissä, yksi tai kaksi on ollut sijaisperheen kotona. Ja niistä on sitten jäänyt tällainen muisto, joka on askarreltu siinä lapsenpäivän aikana. On ruokailtu yhdessä, keitetty kahvit, lapsen ikätasoista yhteistä tekemistä ja ulkoilua. Ja sitten on vielä pyydetty palaute päivästä, että tässä on ollut vaan se sijoitettu lapsi tai lapset mukana ja hänestä huolta pitävät kautta välittävät aikuiset, perheyhteisö on ollut koolla tekemässä tällaista kivaa. Tuossa 3 kuukauden sisällä sijoituksen alkamisesta on ollut tarkoitus toteuttaa tämä lapsen päivä. Ja tätä me varmaan jatketaan, oli sitten meidän resurssit, mitkä hyvänsä, että me nämä 2 sosiaaliohjaajaa ainakin sitten jää meille perhehoitoon työskentelemään, niin ehdottomasti myös suosittelen, että jos jollain on intoa, niin tätä kannattaa ottaa käyttöön. No sitten mä vähän harpon, kun on 8 minuuttia. Eli me ollaan tehty perhehoitajalle kyselyt, niin kuin Alli sanoi, että sekä Helsingissä että Vantaalla. Ja sitten meidän työntekijöille tehtiin kysely, mutta näitä voitte katsoa sitten ihan rauhassa siellä, josta tämä materiaali on jaossa Sokkan sivuilla. Mä otan noi tulokset vielä tuohon. Eli tässä on nyt työntekijöiden näkemyksiä, että mitä on ollut hyvää. Eli hyvä on ollut työparius ja reflektointi. Hyvä, että noi sosiaaliohjaajat on käynyt käytäntöjä läpi uusien sijaisvanhempien kanssa, sijoituksen herättimiä tunteita, ajatuksia. Lasten ja biologisten vanhempien tapaamisen mahdollistuminen sijaisperheissä. Että tätä mä ajattelin, että kun Vantaalla on aika varovaisesti näitä tapaamisia sinne sijaisperheisiin järjestetty, että mä ajattelin itse, että tuleekohan siitä palautetta sijaisvanhemmilta, että he eivät toivo, että näitä tapaamisia sijaisperheissä järjestettäisiin, mutta palaute olikin toisenlaista, että siellä kyllä toivottiin, että voisi olla myös se sijaisperhe tapaamispaikkana. Sitten tämä sijaissisarusten huomioiminen ja tapaaminen, niin sitä myös pidettiin hyvänä. Ja tämä tuli myös perhehoitajien palautteissa. Ja sitten mä itsekin olen jo yli 20 vuotta perhehoidossa toiminut, niin oikein ajattelen, että miten tämä ajattelu on, tai miksi on vienyt itselläkin niin pitkään aikaa ymmärtää se, että jos me koulutetaan, valmennetaan ne, sijaisvanhemmat, mutta yhtä lailla lapset tarvitsee, sen sijaisperheen lapset tarvii valmennusta, koska lapsethan jakaa paljon asioita keskenään, että täytyy olla sitä. Et tosi tärkeä juttu ja hyvä, että se on nyt täällä agendalla. No sitten sosiaaliohjaajan valmistellut päätöksiä, että vielä sosiaaliohjaajilla ei ole ollut päätösoikeutta näihin sijaisperheille myönnettäviin taloudellisiin tukiin, mutta että jos tämä malli vakinaistettaisiin, niin sitten täytyisi ehdottomasti miettiä, että heillä myös olisi tämä päätösoikeus ja lapsenpäivät. Ja tarpeenmukaista tukea kovasti toivottiin, että sitten siellä joukossa oli myös semmoisia vanhoja sijaisperheitä, jotka sai sosiaaliohjaajan tuen, jotka ehkä koki, että he on niin kokeneita, että he ei tarvitse tätä tukea niin paljon kuin ihan uusi aloitteleva perhe. Että sitä pitää viilata sitten, että se tuki on oikeasti tarkoituksenmukaista. No haasteiksi on koettu epäselvä työnkuva, päällekkäinen työ, tiedon ja kokonaiskuvan sekä hallinnan sirpaleistuminen, riittämätön aika kohdata ja päivittää tilannetta yhdessä,
kokonaisuus jää epäselväksi, tiedon kulku. Ja sitten sosiaalityöntekijät, jotka oli tehnyt aikaisemmin molempia rooleja, niin koki, että luottamussuhde sijaisperheisiin jää keskeneräiseksi, kun sosiaalityöntekijä ei samalla tavalla enää tutustu uusiin sijaisperheisiin. No sitten on kehittämistä toivottu, mutta katsotaan vielä ihan ne tulokset plussina ja miinuksina. Et perhehoitajien näkökulmasta niin työntekijän tavoitettavuus paranee, työntekijällä on enemmän aikaa sijaisperheen tukemiseen ja lapsenpäivän työskentely ja sijaisperheen omien lasten tukeminen sijaissisaruuteen. Mutta perhehoitajat näki tämän ihan samaan tässä työnjaon sekavuudessa ja päällekkäisyydessä. Ja sitten tässä, että sen tuen pitäisi olla joustavaa ja tarpeesta lähtevää. Sitten oli henkilöstökokemus, joka tuossa tulikin. Ja sitten asiakashyöty, niin perhehoidon parantunut valvonta ja turvallisuus, että ehdottomasti tämä vastuutyö tuo myös siihen valvontaan lisää elementtejä. Ja lapsen vanhempien ja sijaisvanhempien yhteistyön paraneminen, että usein sijoituksen alkuvaiheessa ainakin niin se luottamussuhteen syntyminen sijaisvanhempien ja vanhempien välillä on yksi hyvin suuri haaste. No sitten lapsen vanhempien tuen tarve on tullut näkyvämmäksi, että me ei olla pystytty keskittyä lasten vanhempien tukemiseen siinä määrin, kun olisi tarpeen. Ja nyt tässä tulevaisuudessa voisi ajatella, että sosiaalityöntekijällä olisi paremmat mahdollisuudet keskittyä lapseen ja lapsen vanhempiin. Ja sitten oli vielä tämä lapsen ja vanhempien tapaamisten mahdollistuminen sijaisperheessä, että biologisilta vanhemmilta tai syntymävanhemmilta, lapsen vanhemmilta ei kysytty tätä kokonaisuutta, että onko se huomannut mitään eroja tai että miten tämä hanke nyt on vaikuttanut. No, Vantaalla sitten tämä uuden toimintamallin juurruttaminen vaatisi 2-3 sosiaaliohjaajaa lisää, kun meillä on toi noin 150 sijaisperhettä. Ja aika isoista määristä puhutaan myös meillä, vaikka saataisiin se 3 ohjaajaa, jostain ehkä ei. Mutta et meillä toi sijaisperheiden määrä per ohjaaja olisi 37,5, jos saataisiin 2, ja jos 3, niin sitten olisi 30, että jotenkin että aika paljon vartioina myös meidän ohjaajat on, jos on sosiaalityöntekijöilläkin, niin isot asiakasmäärät. Ja sitten tämä päätösoikeus pitäisi olla myös. Kiitoksia melkein minuutille.